Minua kiinnostaa tietenkin muutos tässä ajassa ja näen, että tämä muutos on valtavan suuri. Eletään epookista murrosaikaa, jossa tavallaan koko yhteiskunnan toimintatavat muuttuvat, tuotantotapa muuttuu, tulee aivan uudenlainen työelämäkin. Suurin myllerrys nyt tässä minun näkökulmasta suomalaisessa työelämässä on tämä sote-uudistus, eli rakenneuudistus, joka uudistaa sosiaali- ja terveydenhuollon palvelutuotannon ja rahoituksen ja ylipäänsä sen institutionaaliset rakenteet. Ja tämä haaste, tapahtuipa se nyt miten tahansa, se on ensinnäkin poliittinen muutos tämmöisen yhteiskunnallisen murroksen lisäksi, ylhäältä ohjattu rakennemuutos, mutta samanaikaisesti ihmisten elämän muuttuessa niin joudutaan myös niin kuin perustasolla muuttamaan toimintatapoja. Eli se haastaa sitten työntekijät ja erityisesti johtamisen ja tämmöisen niin kuin perustason yhteistoiminnan ihan uudenlaisiin rakenteisiin ja myös niin kuin yhteistyökäytäntöihin. Ja koko ajan on edessä myös uudenlaisen asiantuntijuuden ja osaamisen tuottaminen. Ollaan jatkuvassa muutoksessa. Redo Me on hauska konsepti. Tällä porukalla, joka sitä konseptia on luonut, on takana myös tämmöinen vahva musiikin ja taiteen välitulo. Ja hyvin pitkällehän työelämän kuorma, joka tämmöisessä muutostilanteessa rakentuu, on emotionaalinen kuorma, jossa on sekä voimavaroja että myös sitten tätä mahdollista rasitusta tai uupumisen painetta. Ja mun mielestä Redo Me-konsepti on just se, että se kohtaa molemmat. Lähtee reippaasti uudistamaan, hakemaan uudenlaisia visioita, mutta toisaalta lähtee vain sieltä, missä ihmiset ovat juuri siinä tilanteessa, kun he työtä tekevät ja muutoksen kohtaavat. Tässä Redo Me-konseptissa, kun olen siihen myös käytännössä hieman tutustunut, on vahva voima sen suhteen, että ihmiset joutuvat kohtaamaan omat arvonsa ja niiden käytännössä toteutumisen. Ja tämä sote-muutos on ennen kaikkea valtava arvopohjan muutos. Meillä on puntarissa koko meidän hyvinvointiyhteiskunnan ja sosiaali- ja terveydenhuollon niin kuin tasavertaisuuden ja oikeudenmukaisuuden periaatteet. Työnohjaus ja ylipäänsä johtamiskäytännöt ja ohjauskäytännöt on valtavasti kehittyneet viime vuosina. Ja tämä teidän Redo Me-porukka on ollut eräänlainen pilottiporukka siinä suhteessa, että on tuotu hyvin reilusti ja lähelle arkea ja kaikkia osallistavia taiteen ja musiikin ja yhteisen tekemisen menetelmiä. Ja sillä päästään kyllä aika lähelle sitten irrottamaan ihmisten omaa potentiaalia, joka on niin kuin kullan arvoinen, jahdattava asia. Et jos me katsotaan tätä niin kuin perinteiden valossa, niin siellähän on paljon enemmän semmoista niin kuin yksilökeskeistä ja tietyllä tavalla sen yksilön jaksamista tukevaa ja ehkä sitten jopa niin kuin laillisuuden ja jonkunnäköisen tämmöisen ammatillisen professionaalisen menettelyn turvaamista. Ja ne on sinänsä tärkeitä, eikä niiden tarvitse koskaan poistumaan, mutta toisaalta tarvitaan tämän uudistamisen ja uudistumisen tueksi reilusti uudenlaisia menetelmiä. Ja mä en ole koskaan niin kuin oikeastaan ihan ajankäytöllisistä syistä, tämä on hyvin taloudellisesti ekonominen tapa lähestyä työyhteisöjä ja tiimejä, koska työnohjauksen keinot ei koskaan yksin riitä siihen, että me pystyttäisiin edes saamaan esiin moniäänisyyttä, saatikka kuulemaan kaikkia ja vielä niin kuin luomaan siitä jotain uutta. Että mun mielestä Redo Mellä on tässä mielessä valtava potentiaali.